Hey! What? Hey! What? Get it, but hey! What? Anna kantaa, leikki kehus. Tuo vaan ihmisten keskelle, katsotaan. Liikenne. Ei voi uutta untuvata. Mistä olet astanut? Stadiumis 4. Okei. Mä etsisin semmoista just niin, treenitakki. Niin se oli, oliko se jossain Turussa vai? Joo, kyllä. No niin, Raisiosta. Joo. Hey.
Hahaha.